se lauataan aina tuonne Jensiskille saakka, joka on muuten on armoton pallotaiteilija, aiheuttaa kyllä jos jonkinlaisia sydämen tykytyksiä välillä kotiin katsojille. EPSR ja heitto. Hyvä kääntö siinä Heinille ja sieltä lähtee keskityys ja siellä on Björki ja Björkä puskee. Pidempä Savicille saakka ja Savic ottaa nätisti pallon haltuun. Mutta Heini tulee ja nappaa pallon alla tässä Koskelalle, joukkueen kapteeni. Terä Koskela, hyvä nosto Inutilelle, saako Inutilelle, tämä ei onnistu. Aivan ehdi tuon, ai mikä tilanne siellä, raaka tilanne. Josta sitten käyttämään tykkiään ja se tilanne menee sitten siihen. Schuller uudestaan nousee sinne boksiin, lähtee keskittämään ja Jensinski kyllä maalitaan ulos ja tekee tuollaisen kengurumaisen loikan. Laaksonen. Ja on hiukan yksin tuossa tilanteessa, lähtee haastamaan Schülleriä, mutta ei, katsotaan kuinka tuossa sitten lopulta käy. Ja sieltä lähtee keskitys. Sopu Pinutilille, Inutille pääsee jatkamaan, mutta näin. Ja siinä Hietalahden yleisö alkaa vaatia tuosta tilanteesta vapaapotkua, sitä ei kuitenkaan vielä lähe. Ja näin Depa Savic kipittää oikeata laitaa. Laittaa juoksupallon sinne pakkien taakse. Ja aivan ehdin duunu tuohon. Olipa upea yritys. Ja viisi syntynyt ja näin pallo sitten pelissä laitetaan lyhyenä. Ja sieltä lähtee hyvä veto ja Jensiskin torjunta. Avaus se päätyy suoraan Heilalan kupoliin ja näin pallo sitten raitapaidoilla. Sieltä pelataan boksin tuntumaan ja nyt on paikka Hietaharju, mutta onneton kosketus palloon ja siinä pelaa Kokko. Äijälä vastaan Inutille. Ja kovin helposti sinne Inutille luovuttaa, kun nyt on Dudulla paikka. Mitä tekee Dudu? Ei tee mitään, kun Ville. Alexander Kokolle, Kokko. Rajua taistelua, mutta lopulta pallo sitten karkaa. Tanska pelaa alaspäin ja Dudu tulee vauhdilla tilanteeseen ja siinä lähtee Jensiski sitten aivan turhaa siinä pyörittelemään pallon kanssa. Pelaaja löytyy myös tuolta, jolla kasvattaa sen seurana on sellainen mystinen nimi kuin HG, siitä ehkä myöhemmin sitten lisää. Se piti oikein itsekin ihmetellä, että mikäs tämä HG on, kun Inutille lähtee keskittämään. Mikä tilanne siellä on? Aivan ei Peltonen ehdi tuohon tilanteeseen, mutta homma jatkuu. Ja Koskela torppaa siinä aaltoon ja siinä on ensimmäinen keltainen kortti ja se tulee taskusta sellaisella vauhdilla ja niin vihaisesti, että siinä ei kyllä paitojen verkkoon. Katsotaan mitä tästä tulee. Se annetaan matalana ja sieltä lopulta sitten Savicin pään kautta. Laaksonen, pysyykö pallo kentällä? Kyllä pysyy ja nyt on hyvännäköistä menoa sitten Antonio Inutilellä. Ehtiikö tuohon hyvin suojaa palloa? Lähteekö sitä keskitys? Kyllä lähtee. Vartan puolta sieltä lyhyy Riku Heini tulee boksissa. Nyt on vetopaikka, Heini laukoo, mutta hiukseen hienosti menee pallo sitten. Sitten matka jatkui Pohjanmaalle, toisen Pohjanmaan joukkueeseen eli Vaasan palloseuraan. Inutile lähtee haastamaan, menee ohi. Lähteekö keskitys? Kyllä lähtee, mutta loistavasti siellä katkotaan. Tuskinen on tilanteen herra ja Hidalko, ja nyt on Dudu matkassa. Ei ole paitsia, mitä tekee Dudu? Uimaniemi, ehtiikö tuohon? Dudu tulee alueella, laukoo ja laukoo pallon ohi maalin. Ainokainen tällä kaudella. Vaparista syntynyt osuma, kun vasenta laittaa painaa sitten Uimaniemi niska kyyryssä. Hyvä tilanne ja pallohan on maalissa. Kukas muu sieltä nousee kuin tukkaliuhuen Toni Björk ja tuo ilme. Se on kyllä katsomisen arvoinen. Kierteisenä lähtee ja mikä tilanne ja sieltä sitten pikkuin maalintekijä eliittiin on tällä kaudellakin iskenyt jo Hongan paidassa 3 osumaa. Ja katsotaan sitten, tuleeko tänään se 4. Nyt on hyvän näköinen tilanne ja pallo onko maalissa ylään hirteen paukuttaa siinä. Kuka siinä oli tuota? Tulee aalto takaa, mutta ei onnistu sitten nappamaan palloa. Nyt olisi 3-2 hyökkäys tulossa siinä. Pallo seuraavalle Heidi Björnhans laittaa Björkin matkaan. Tekee Björk, ehtiikö tähän Björk? On maalintekijä paikassa, laukoo ja tällä kaudella tosiaan 6. ottelu on sitten hän Väyrysellä, kun Bernhard laittaa pallon Inutille. Mitä tekee Inutille? Ja jälleen tulee upeasti sieltä Peltonen. Nyt on VP saanut 2 kertaa ja pelottua pallon sinne Hongan puolustuslinjan taakse. Bernhard uudestaan ja kaadetaan ja siitä tuomari Heini. Mitä tekee Heini? Heini lähtee laukalla itse ja mikä torjunta jälleen Peltoselta. Pelaamiseen
Heilala. Oikealta laitaa nostaa Honka hyökkäystä. Aalto lähtee keskittämään ja nyt on Väyrysellä paikka. Väyrynen ja pallo maaliin. Oi että mikä tilanne. Tim Väyrynen ja kauden ja uran toinen osuma. Väyrynen 93 vuonna. No 7 ottelua kaiken kaikkiaan kyseessä, kun jälleen pelataan boksen. Mikä tilanne saadaan sitten pelata. Tanska tulee rajusti tilanteeseen ja nyt on Bernhard menossa. Bernhard kokkoon toisella alalla. Mitä tekee? Irutille vasuri. Mikä pelastus siinä on. Täysin muotoa, aivan kuin uusi ottelu olisi kyseessä. Jälleen pelataan pallo. Nyt on Kokkola paikka. Mitä tekee Aleksander Kokkola? Mutta pallo yli maalin siinä. Ja nyt nousee jälleen, jännitys nousee. Mitä tekee Carl Bernhard? Laittaa siihen Björkille. Björk menee boksin sisään. Nyt on koko ajan paikka. Mikä tilanne? No tilanteesta sitten. Ei ole VPS-hyökkäys. Ei päässyt sitten kuin tuonne ainokaisen kerran. Ja sekin Björkin toimesta. Mutta paikkoja niitä on kyllä siunaantunut. Aalto. Hyvä keskitys. Ja Czesinski lähtee siihen äijällä loukoon. Pallo menee ohimaan.